Pitkästä aikaa tälle kanavalle jotain uutta videota, ja tää on aika tuttu video, mitä meillä on tulossa. Tää on tämmönen video, minkä mä oon viimeisten vuosien aikana joka vuosi tehnyt, eli 365 kuvaa aika nopeasti, eli tää idea on hyvin tuttu. Mä oon ottanut joka päivä yhden kuvan itsestäni about samasta asennosta, ja sitten ne menee lyhyessä ajassa eteenpäin ja katsotaan minkä näköistä muutosta on tullut. Ei mitään pidemmittä puheitta, mennään tän videon pariin. No niin, ja seuraavana steppinä meillä olisi tämmönen lempikuvat joka kuukaudelta, eli muutama kuva joka kuulta menee tässä ja katsotaan miten on mies vuoden aikana muuttunut. Okei, siinä oli, ja nyt tulee vielä yksi juttu, eli mä pistän tähän, mä en ihan tarkkaan vielä ole laskenut, että kuinka monta kuvaa putkeen, mutta useammalta vuodelta tommonen kuvajana, missä on about samasta asennosta, koska niin kuin sanoin, mä oon tätä monen vuoden ajan jo tehnyt, joten nyt tästä tulee vielä semmonen juttu, joten se seuraavaksi. Ja siinä oli 365 kuvaa vuodessa, toivottavasti piditte tästä, ja mä toivon, että tälle kanavalle tämänkin, eli 2024 vuoden puolella tulee jotain sisältöä, mutta niin kuin varmasti olette huomanneet, niin mä en ole nyt vähän aikaan ehtinyt hirveästi mistään elokuvista tai sarjoista puhumaan, eikä ole ehkä sellaista niin suurta intoakaan siihen on ollut, koska on ollut niin paljon kaikkea muuta, mutta varmasti jotain on tulossa, ja viimeistään taas vuoden päästä nähdään 365 kuvan videon parissa, jos ei muuta, mutta pistäkää kommenttia, jos teillä on jotain hyviä ideoita, mitä tässä voisi nyt kuvata, niin ei muuta kuin katsotaan, koska nähdään, mutta Tandem kanavalta totta kai sieltähän niitä videoita löytyy, joten sinne tsekkaamaan. Jos leffoja haluaa nähdä, niin VSP-filmit tilaukseen sieltäkin niitä näkee. Nyt se on mun puolesta. Moi!